Mä sairastan systeemistä skleroosia ja mulla yhtenä oireena on voimakas palelu. Mä löysin Back on Trackilta tämmöisen ihanan huivin. He käyttää tuotteiden valmistuksessa Veltex-teknologiaa, missä hyödynnetään kehon tuottamaa omaa lämpöä. Huivi on monikäyttöinen. Kaulahuivina tämä on todella reilun kokoinen, eli tätä voi käyttää myös hartioilla. Ja koska tämän saa taiteltua tosi pieneen, esimerkiksi käsilaukkuun tai reppuun, on tämä tosi näppärä ottaa mukaan junamatkalle, bussimatkalle, lentomatkalle tai ihan mihin tahansa. Ja tän allehan sitten voi kääriytyä siellä tarvittaessa, jos palelee. Täältä löytyy minipeitto. Helppo ottaa mukaan. Samaa Veltex-teknologiaa on käytetty tämänkin valmistuksessa. Tätä voi käyttää joko paikallisten kolotusten hoitoon, jos särkee polvi, nilkka, kyynärpää. Tän voi kietoa siihen ympärille ja se samalla tavalla käyttää kehon omaa lämpöä hyväkseen ja hoitaa sitä paikallista kipua. Myös niskahartiaseudun hoitoon tämä on ihana. Tätä voi joko käyttää istuessa harteilla tai maata tämän päällä. Ja yksi mihin tämä on mun mielestä aivan ihana, talvella autoon, kun on kylmä, oven ja ikkunan välistä tuntuu, että aina puhaltaa kylmää tähän käsivarteen, hartiaan, niin tämä siihen oven ja itsensä väliin, niin ei tarvitse automatkallakaan palella. Tästä osoitteesta löydät lisätietoja molemmista tuotteista.